Я успела внучка подрасти. А время, время не убавляет ход. А время, время идет себе, идет. Suomen albumilistan kärkipaikalla 2 viikkoa, mutta tänään kyllä lista 1 tulee vaihtumaan. Mikä se on, kerron kohta, mutta sitä ennen muun muassa Rammstein. Radio Rock. Suomen virallinen lista ja Jani Juntunen.
dieser Welt entschwunden, wird jede Nacht ein bisschen froh.